Minä olen Hinrich Junkelmann. Olen johtanut Gross Walmsdorfin kartanon viljelytoimintaa 15 vuoden ajan. Gross Walmsdorfin viljelymaille ovat ominaisia hiekkaiset savimaat ja savinen hiekkamaa, ja meillä on keskimäärin 50 maalajia. Vuotuinen sadanta on keskimäärin 550 millimetriä. Hyödymme täällä rannikon läheisyydestä. Itämeren rannikko on keskimäärin 5 kilometrin etäisyydellä tilasta. Tila sijaitsee Klützer-vinkkelin reunalla. Monet tuntevat tämän alueen erittäin hyvänä viljelyalueena. Puitava ala me on noin 4800 hehtaaria. Kuten jo mainitsin, olemme rannikolla. Illan tunteena ongelmana on tänne leviävä kaste, joka vaikeuttaa puintiolosuhteita. Näissä olosuhteissa tarvitsemme sopivan tehokkaan leikkuupuimurin. Nykyään korjaamme satoa Gross Walmsdorfissa 3 John Deere X9 leikkuupuimurilla. Siksi päädyimme John Deere X9 leikkuupuimurin, koska olimme harkinneet puintikonseptimme uudelleen organisointia. Meidän nykyinen puitava alamme on 4800 hehtaaria ja se puitiin 5 leikkuupuimurilla ennen X9 leikkuupuimureita. Halusimme tietää, onnistuisiko työ pienemmällä määrällä. Tämä tarkoitti myös, että tarvitaan tehokas leikkuupuimuri ja siihen kaikki komponentit. Ja lopulta totesimme, että X9 vastaa tarpeitamme. X9 leikkuupuimuri pui noin 1500–1600 hehtaarin alan. Meillä on jo yksi kausi takanamme ja voimme selvästi sanoa, että leikkuupuimuri on näin tehokas. Nyt voimme todeta, että selviämme puitavasta alastamme hyvin 3 tämän teholuokan leikkuupuimurilla. Ajan itsekin mielelläni leikkuupuimuria, kun olen vaihtokuljettaja ruokatauolla ja olen iloinen, jos voin jatkaa vielä 30 minuuttia. Näin käy vain harvoin, sillä kuljettajat palaavat nopeasti, joten minulle jää vähän ajoaikaa. Ajaminen itse on hauskaa ja saan uusia parannusideoita. Olen iloinen, sillä se toimii.